No niin, terve kaikki. Tämä on tämä Evin pelailusarjan seuraava peli. Pelaisin, mitä? Tullut vissiin uutena, että 3 peliä. Ei kun 3 pelaajaa siis. Pelasin 2 peliä, jos olisi joku kaveri tai serkku kylässä. Mutta tosiaan laikaa vastaan pelataan. M:stä ammuu, noista liikkuu, press M. Mielelläni. Ui, mä oon tässä sit ihan huono. Oota. Vähän feilas, mut samako tuo. Nää spawnit feilaa näin huolella. Pitää olla vaan tarpeeksi vähän reagoimaan. Äkkiä, karkuun. Eiks tulee vastata tulella? Oho. No? Yrityshän tuokin. Huijataan sitä. Et sinä tänne tuu. Ei kun näin, siis noin, ei kun näin, ei näin. Oh. Yes. Kuolipahan sekin. Mä niin puolustaudun. Ei tohon voi osua oikeesti. On joku häkseeri, se tietää tasan tarkkaan missä mä menen. Tai siis niinku mihin mä ammun. Ku aimbotti tyyli. Mä lähden sua karkuun. Et varmaan ota sitä. No otti jo. Mä lähden tänne näin. Hehehe, onks vähän vaikeet? Joo, kuule, tää on semmonen sota, että... Ui! Mitä? Ei! Tuoppa käymään. Oho! Hui! Ei, tää on oikeesti... Tää on niin hullu peli. En mä uskalla tätä pelata. Ei. Tau. No just sinne, minne ei pitänyt mennä. Siellä. Tuu käymään. Nyt se kuoli. Otan siihen, että on 10 asti noita. No, just. Meni, mutta aika taktisesti. Se niin hävii. Oh. Ei järkeä. Hitto, enää 4. Miksi toi niinku saa noin kaikki? Ai niin, kun se pystyy kimmottaa. Ei voi oikeasti olla näin avutonta.
Vähän olisi mennyt kyllä nätisti. Joo, varmaan toi niinku mulla on piippu jossain muualla kuin tolla. Ja tää oli taas näitä Ebin pelailuja. Ja niin. Se on sitten seuraavaan mikä sitä nyt onkaan? Niin. Seuraavaan Ebin pelailujakson pariin. Se olisi terve.